numerolla 38 Merisalonen Loimaan urheilautolle. Mörkölli, Honda ja lähtö liikkeelle. Ja nyt onkin tasassa. Lampisella tulee jotain. Niin, Ilona Laine kolmantena, Vapaavuori tulee neljäntenä. Kärjestä pyörähdetään, se on Pere osalta kärkitaistelu siinä. Kärkeen nousee numero 40, Suvi Mäkelä kakkosena jatkaa, Ilona Laine kolmantena, Leena Vapaavuori. Pauliina Kallio tulee neljäntenä, Kati Eeva viidentenä, Merja Salonen kuudentena, Minna Lampinen sitten seitsemäntenä. Mikähän vika tuohon Minnan autoon sitten tuosta kiinnityskauhuista tuli, vai onko siinä sitten perustavaa laatua vika, että se ei siitä selviä, ei tunnu kulkevan enää. Hyvää kyytiä laskee menemään sitten Suvi Mäkelän parturin kappaamon Liva VV:llä. Siellä mukana siinä voittotaistelussa Ilona Laine. VV:llä pyörähtää kakkospaikalta. Ja puistaako sitten Vapaavuori on kakkospaikan? Kyllä, Laine tulee sitten kolmantena, Kallio neljäntenä. Että kakkospaikalta taistelu. Lähdöstä 40. Mustavalkoinen lippu kilpailijalle, lähdöstä 18 kilpailijaa 40, mustavalkoinen lippu syynä perään ajo. Viimeiselle kierrokselle lähdetään. Selvässä johdossa Suvi Mäkelä Hämeenkyröstä, kakkospaikalla Leena Vapaavuori, kolmospaikasta käyvät Ilona Laine ja Pauliina Kallio taistelua, ja Merja Salonen tekee nousua vielä pois yksi. Kierros ajamatta, niin siitähän tuo riittää. Perekki on päässyt sieltä sitten liikkeelle ja päässyt karvaamatta sieltä, vai kerkis. Se oloissa on jatkossa, ei ole mitään sinänsä valitettavasti tuo homma päättyi Mian osalta näin, mutta ruutulipulle tullaan. Naisten luokan voitto. Numero 40 tuli Mäkelä Hämeenkyrön parturikauppaamo Lila Veere. Kakkoseksista 83 Leena Vapaavuori. Kolmanneksi tulee sieltä Ilona Kallio. Neljänneksi Merja Salonen ja sitten Pauliina Kallio. Aivan oikein, kun mä rupesin katsoa tuon Ilonan. Tuonne meni etunimi ja sukunimi sekaisin ja siitä meni podiumpaikka sitten.